Nyt tulee ruokavinkkiä taas. Että jälkiruokavinkkinä antaisin, tai annan siis nytten, tässä on mansikkaa ja tämmöstä maustamatonta, onks nyt maitorahkaa tuo? Ja mansikoiden kanssa, niin teinpä maistan, että se on hyvää. Hyvää on tämä kyllä, että jälkiruokana niinku, että kuka ei ole maistanut, niin minä annan ruokavinkin, että maistakaa ihmeessä, että niinku ihan mansikoita ja sitten maitorahkaa tässä. Niin tällaista niin maustamatonta tällaista maitorahkaa tähän sekaan, ja kun sekoittaa vähän, niin tulee hyvä maku. Ja tässä pelaan nyt keilapeliä pelaan samalla. Katsotaan, kuinka tämä heitto nyt menee. Ja täys kaatu se tuli, jes! Mut juu, tosiaan, että vinkkinä, kuka ei ole maistanut, niin kannattaa tällaista maistaa, että jatketaanpas harjoituksia tässä sitten.